Tervehdys tuupi tuupi. Viimeiset demot, tässä on Pilipalipildin Kristiani tossa, sano hei. Moi. Hän tuli lahjamaan minua ehkä mahdollisesti Volvoon uudella rattilla. Ehkä laitetaan keskiö valkoiseksi tai jotain. Pitäisi joku keksiä, millä se kiinnitetään. Ja sitten se tärkein... ESL. Okei. Pistetään illan viimeiset demot ennen kuin ruvetaan Volvoa purkaa. Mä sanon joka videos ennen kuin ruvetaan Volvoa purkaa. Mä en ole vielä kerinyt alkaa Volvoa purkamaan. Et eiköhän se tästä sitten... Pakkanen ajaa porsaan kotiin. Näin tällä kertaa. Ensi kerralla lujempaa. Se on morjesta. Sano hei. Hei hei.